Ollaan täällä ski-teijolla, tai mitenkä tätä sanoisi, voiko tätä sanoa meriteijo, ski action parkia niin edelleen. Ja mulla on Erika, joka on tämmönen yleismies, nainen täällä tekemässä kaikenlaista. Are you listening? Damn. Mites kuuluu tähän näin kauden alkupuolelle? No eipä ihmeempää, että aika hyvin on kausi alkanut ja ryhmien varauksia riittää. Kalenterissa on kyllä vielä tila, jos oman ryhmäsi haluat tänne. Aivan. Ja koululaisia tuntuu täällä olevan. Täällä on joku satakunta koululaista tuolla Kaarinan suunnasta ja sieltä päin. Nyt on rinteessä 95 nuorta. Okei, selvä. Mikä sun tehtävä täällä on? Ihan kaikki. Ihan kaikki? Siis oletko sä yleisnainen Jantunen, ei kun yleismies Jantunen oli joskus muinoin silloin ennen sun syntymää olemassa, mutta mä en tiedä mikä naisissa olisi vastaava. Aika lailla semmonen. Joo. Siivoan ja myyn lippuja ja huollon ja vuokran ja teen. Ihan. Hoidat suksia, laitat siteet, säädät siteet asiakasta varten, kun se tuo monon tohon ja niin edelleen. Ja aika voitelet ja hoidat. Mikä on semmonen, mitä sä et pystyis tekemään täällä? Joo. Nyt on liian eli siis teet ihan kaikkea. Joo. Ja sä oot tykännyt, sä oot nyt ollut, onko sä pari vuotta ollut täällä? Tämä on mun toinen kausi. Toinen kausi, just joo. Mä muistan, että mä haastattelin viime vuonna sua YouTubeen myöskin. Sama paita vielä, joo kyllä. Ei ole Tapsa antanut sulle semmoista, missä lukisi niin kuin tämä paikan nimi. Joo, mutta nyt on tulossa. Koni, hyvä. Ehkä kauden loppuun vielä saadaan uudet työpaidat. Hyvä, hieno homma. Tapsa tuossa, mä haastattelin aikaisemmin Tapsaa, niin Tapsa sanoi, että hänellä on väärän näköinen, pitäisi olla haalali päällä, semmoinen, missä lukisi oikeat nimet ja muut tämmöiset. Hei, kiitoksia sulle tästä haastattelusta. Kiitos. Ja mä lähden tuonne droneilemaan ja kuvailemaan vähän rinteitä. Kiitos. Kiitoksia. Palataan. Moi. Moi. Are you listening? Damn.